Hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi meille lavalle astuu tohtori Harri Virolainen! Harri on tehnyt useita kirjoja tunteista ja mielenvoimasta. Ole hyvä, Harri. Tervetuloa tukahdetut tunteet luentoa, kuinka vapautuu niistä. Pidetään hyvin tiivis luento. Sitten tuossa vajan tunnin päästä siirrytään tuonne workshoppiin. On puolen tunnin workshoppi ja sitten olen vielä vastaamassa kysymyksiä siellä kahviotilassa, että jos tulee kysyttävää tästä tämän luennosta ja workshopista tai muuten näistä teemoista, jotka parissa olen työssä. Mutta aloitetaan sillä, että otat oikein mukavan asennon siinä, kun istut. Ja sulje hetket silmät. Ja lähde tunnustelemaan, että miltä just nyt susta tuntuu. Että mikä on se nyt se tunne, mikä sulla on siinä päällä. Ja sun ei tarvitse tuntea, mikä se mitään tiettyä tunnetta, vaan on vaan rehellinen sille, että mikä se tunne on, joka sulla on siinä päällä. Ja tunnustele sitä hetkeä. Ja sitten voit omaan tahtiin avata silmät ja tulla taas tietoiseksi tästä ajasta ja paikasta. Tämä on hyvin tärkeä harjoitus, mitä suosittelisin, että tätä tekisi päivittäin, mutta tultaisiin tietoiseksi tunnetilasta, mikä mulla on, koska ne monesti ne tunteet ohjaa meidän toimintaa tiedostamatta hyvin paljon. Ja sitten toinen tärkeä pointti, että se mitä tunnet, niin se tunne on sallittu. Sallisit sen tulla, sallisit kokea sen ilman, että sulla olisi tarvetta estää sitä tai paeta sitä tunnetta, vaan olisit todella aito ja rehellinen sitä omaa tunnetta kohtaan. Ja jos me katsotaan englanninkielistä sanaa tunteesta, niin sehän on emotion. Ja jos se englanninkielinen sana pilkotaan kahteen osaan, niin otetaan se e-kirjain. Se symbolisoi niin kuin energiaa, ja sitten toi motion, sehän tarkoittaa liikettä. Eli energia liikkeessä. Tunteet on niin kuin energiaa, jonka olisi tarkoitus olla liikkeessä. Se tunne tulee ja se menee. Ja silloin kun me aletaan tukahduttaa sitä tunnetta, me ei koeta sitä, me paetaan sitä, me laitetaan sitä piiloon, niin silloin se energia ei pääse virtaamaan meidän kehossa eikä meidän mielessä. Ja silloin se tulee tukahdetutuksi, ja silloin se estää meidän tulemassa aito, spontaani. Ja se vaikuttaa jokaisen meidän elämän osa-alueeseen, terveyteen, meidän ihmissuhteisiin, työhön ja valmistumiseen. Se on liikkeessä se energia. Ja yksi, mikä olisi hyvä oppia, niin on se, että ei luokitteli sitä jotain tunnetta hyväksi tai pahaksi. Koska se, että me on luokitella joku tunne hyväksi tai pahaksi, niin se monesti aiheuttaa meille sitä, että meillä tulee uskomukset, joku viha tai suru vai huono tunne tai paha tunne, niin silloin aletaan helposti tukahduttaa sitä, kun me ajatellaan, että nyt tämä tunne on ei sallittu, tämä tunne on paha tunne. Ja sitten se estää meitä olemasta aikuista tunnetta kohtaan. Toki on sellaista, voidaan sellaista kahtiajakoisuutta niin kuin käyttää, että jos nyt käytetään tällaista kahteenjakoisuutta, että positiiviset ja negatiiviset tunteet, ne karikoiden, niin se on hyvä muistaa, että negatiiviset tunteet, vaikka se nyt ei ollut periaatteessa negatiivisia tunteita, jos nyt luokitellaan viha, suru, ahdistus, niin kun me ilmaistaan näitä tunteita, niin ne usein vaimenee meissä. Eli me ilmaistaan se ja koetaan se viha, me ilmaistaan se suru, se suru tulee koetukseen, enää ei sureta se sama asia sitten jatkossa niin paljon. Sitten taas positiiviset koetukset tunteet, niin kuin ilo, onnellisuus, tyytyväisyys. Kun me ilmaistaan sitä tunnetta, niin se taas voimistuu meissä. Eli jos teillä on joku hauska tilannekomiikka tai joku vitsi tai joku, ja te oikeasti vapaasti nauratte sitä ja te ilmaisette sitten naurun ja iloa,
niin se vahvistuu teissä. Se saa vielä se sama vitsikin naurattaa vielä viikonkin päästä, että vitsi kun oli hauska, vitsi. Ja voisin testata tätä nyt teillä, eli mies oli viettämässä iltaa vaimossa kanssa, ja mukava ilta, ja sitten vaimo lähtee laittamaan noita pyykkiä pesuun, ja tulee hetken päästä ja lyö aviomiestä kaulimella päähän. Ja mies pysähtää sinne lattialle, ja hetken päästä nousee sieltä, kun on saatu koottua itseä ja kysyy vaimolta, että hei, missä hyvässä toimit oli? Ja vaimo sanoo, että joo, että sun täällä taskuissa löytyy lappu, jossa luki Petra. Ja sitten mies sanoo, että ei, se ei ole naisen nimi, se on ravihevosen nimi, me kävin pelaamassa sitä raveissa, löi vetosen puolesta. Ja vaimo pyytelee anteeksi, että anteeksi tuli väärin käsitys, että hän luuli, että se on joku nainen, että sun suhde siihen, että anteeksi. Ja sitten menee pari päivää, ja on taas siinä yhdessä kotona, ja vaimo tulee ja lyö vielä isommilla kaulimilla, vielä kovempaa miestä päähän. Ja mies lähtee lattialle, ja nyt kestää 10 minuuttia koota itseään, ja sitten mies nousee sieltä ylös ja kysyy vaimolta, että mistä hyvässä toivot oli? Ja vaimo sanoi siihen, että se sun raavihevonen soitti. Kun naurataan, näin saattaa kehos erittyy positiivisesti onnellisuushormoneja, hyvämielen hormoneja, se tekee meidän terveyden hyvää. Se vapauttaa meistä stressiä ja tekee meistä aikampia, eli erittäin suositeltava. Ja niin kuin sanoin, kun me naurataan olla iloisia, niin se vahvistuu meissä. Ja sitten taas, niin kuin sanoin, niin jos suru ja ahdistus ja muu, me koettiin sitä aidosti, niin se tunne taas läheni meissä, kun me oikein koettiin sitä. Ja hyvä esimerkki tunteista, josta me kaikki voitaisiin ottaa oppiin, niin on vauva. Eli vauva ei luokittele mitään tunteita hyviksi vai pahaksi, vaan se kokee ne aidosti. Ja se kokee ne aidosti, niin se menee nopeasti ohi. Se on surullinen, hetken päästä se on iloinen. Ei se jää niin vatvomaan sitä, että itse kun oli surullinen hetki äsken, vaan hetken päästä jo nauraa. Ja välillä ihminen on vieraantunut omista tunteistaan. Pitkän aikaa saattanut tukahduttaa niitä tunteita, tai se on lapsuudessa oppinut, että tietyt tunteet ei ole sallittu. Niin sitten se ei oikein tiedä, että mikä se tunne onkaan, tai se ei tunne niitä tunteita, kun se on kätkenyt niitä suojakuoria ympärilleen. Ja sellaista elämä saattaa olla välillä tasapaksua, tai välillä ihminen ihmettelee, että mistä nyt joku stressaavassa tilanteessa tuleekin yhtäkkiä joku kiukunkuuska tai joku muu. Niin se on se tilanne, mikä siinä on, vaan se on usein kauhean haudattuna ollut se tunne. Ja sitten siinä stressireaktiossa se ei enää jaksa pitää sitä tunnetta piilossa, että sitten se tulee niin voimakkaasti esille. Eli se, että meillä on vaikka liikenneruuhka ja joku käyttäytyy törkeästi liikenneessä ja sitten meillä tulee raivo sitten toista autoilijaa kohtaan, niin se on se toinen autoilija, vaan se on vaan nostanut meistä sen tunteen pintaan, joka meissä on ollut tukahdutettu. Ja se on tosi raskasta, että me pyritään kontrolloimaan näitä tunteita, pidetään niitä piilossa, ja me menee hirveästi energiaa. Et se olisi meille paljon helpompaa, että me oltaisiin aitoja ja koettaisiin tunteet vapaasti. Ja tämä on lause, että se minkä pidet sisällössä tulee useampumaan sinut, se minkä pääset ulos tulee vapauttamaan sinut. Rosenterapiassa muun muassa puhutaan tästä, eli kun päästät ulos sitä sun tunnetta, niin se tekee hyvää sun ihmissuhteelle, sun terveydelle, sun työelämään. Sitten taas jos pyrit pitämään sit sisällä, niin taas sulla on hirveä kontrolli päällä, käsijarru päällä, kun kahdutat jotain itseäsi. Sitten taas se energia ei pääse liikkeelle, niin taas se vaikuttaa negatiivisesti sun terveydentilaan. Monesti nämä ihmiset, jotka yrittää pakenemaan mieli pahan tunteita ja saamaan itsessään aikaa mieli hyvän tunteita. Ja yksi esimerkki tästä on tällainen, että me pyritään hakemaan hyvän olon tunteita tällaisista ulkoisista, niin sanotusta ulkoisista seikoista, kuten tänä päivänä sosiaalisesta mediasta.
jos ei teillä ole ongelma, niin saattaa teidän lapsella tai jollain tutuilla olla. Ja siinäkin osataan perustua niin kuin psykologiaa, emotoihin ja sitten ihan fysiologiaa tämä. Eli saat joku sun Facebook-postaukseen tykkäyksen tai joku viesti, sun kehossa alkaa erittyä dopamiinituotantoa, hyvän olon hormonia, ja sitten kun sitten jatkuu, niin moni ihminen tulee riippuvaiseksi tästä. Se alkaa katsoa kännykästä, että onko taas tullut joku kiva viesti, onko se joku taas tykännyt mun postauksista, ja taas sieltä tulee se dopamiin, hyvän hormonin niin ryökkä mun kehoon. Ei tässä mitään, jos silloin tällöin tulee, mutta jos ihmisellä tulee tapana se, että se päivittäin alkaa hakea tällaiset ulkopuoliset lähteet, se dopamiin, hyvänä tunnetta, hyvin helposti taustalla on se, että se on piiloteltu jotain ahdistusta, yksinäisyyden tunnetta ja muita, niin sitten me paetaan sen tunteen kohtaan, mistä hakemalla tällaista hyvän alan tunnetta tällaisesta esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Ja ei tulisi välttää tuota kivuntunnetta, ahdistuksen tunnetta, mitä äsken puhuttiin just, niin sekin oli energiaa liikkeessä. Että jos mä kohdattaisin sekin se ahdistus silmästä silmään, niin usein se menisi nopeasti ohi. Se ei olisikaan niin ahdistava, kun mä saatettaisiin elää. Mutta jos me pyritään laittamaan sit syrjää piilottamaan, niin se mitä me piilotellaan pitempään ja pitempään, niin se vahvistuu ja kasvaa. Ja usein se sitten saattaa tulla niin, että meillä tulee jossain vaiheessa romahdus, raivokohtaus, saattaa tulla joku krooninen sairaus tai joku vastaava. Ja sitten spontaanisuus vähenee, eli me pelätään, että tunne tulee jossain ihmiskohtaamisessa tai työpaikalla tai muulla esiin, niin me pyritään vältellä silti siinä tilanteita, jossa se on mahdollisesti se tilanne tulisi esiin. Eli taas se rajoittaa meitä tosi paljon. Ja usein me pyritään piilottelemaan niitä tukahdettuja tunteita eri tavoin. Hyvänä esimerkkinä erilaiset addiktiot, päihteet, huumeet, alkoholi, tupakka. Ja niillä haetaan mielihyvän tunnetta, että peitelläksemme hetkeksi se mielipahan tunne, se tukahdettu tunne, joku kärsimys, trauma, yksinäisyyden tunne tai joku muu vastaava. Rasvainen ruoka on hyvä esimerkki kanssa, että me koetaan yksinäisesti, me haetaan rasvasta ruokaa tai makeisiin tai jotain muuta tunnesyömistä. Ja usein ylipainon taustalla lähes poikkeuksetta on tukahdettu tunteita ja joku tunneperäinen trauma. Ja se on vain seurausta se tunnesyöminen ja se ylipainoinen siitä traumasta. Se, että jättäisi tällaisia niin päihteitä, alkoholia, pakkaa huumeita, makeisia, tällaisia jättäisi pariksi kuukaudeksi täysin pois. Puhdasta ruokaa, kasvisruokaa, luomuruokaa, muuta, niin se auttaa myös, niin se on yksi keino päästä meidän käsiksi niihin tunteisiin, kun nyt kun me ei lähetäkään sen ruoalla tai tupakalla hakea sitten niin hyvän tunnetta, vaan meidän se tunne alkaa tulla enemmän pintaan ja sitten me ei lähdettäisi niin pakenemaan sitä. Se olisi erittäin suositeltavaa. Se ei tarkoita sitä, että kun me voitaisiin syödä silloin tällöin niin hampurilaista ja ottaa punaviiniä tai makeista, mutta mikä meillä on siinä se driveri eli motiivi siihen, että miksi me syödään sitä makeista. Onko se se, että nyt pakenee sitä yksinäisyyden tunnetta, nyt on stressiä tai muuta. Vai onko se se, että okei, mulla on kaikki hyvin, mulla on hyvä fiilis ja nyt me otan myös punaviini yhden lasin ja se ei olekaan sitten se pakeneminen, että silloin se driveri, se motivaatio siihen on täysin erilainen. Hyvin usein ihmisillä kuitenkin tällaisessa, varsinkin jos meillä on addiktioita, niin se taustalla on joku pakeneminen. Me on jonkun tunteen kohtaamista vaikaa. Ja välillä se tilanne on mennyt näin pahaksi, että elämä ei oikein tunnu enää miltään. Ei ole positiivisia fiiliksiä, mutta ei ole oikein niitä ahdistus, stressi tai muita tunteita, on sellaista tasapaksua. Ollaan tukahdettu jo tunteilla niin paljon, että tunteet on ollut niin pelottavia. Sitten me ollaan niin pitkään tukahdettu niitä ja ollaan kuin niinku robottina mennään. Että vaikka on erittäin hyviä hetkiä, niin ei nouse positiivisia tunteita. Tulee taloudellisia tai ihmissuhteessa vaikeuksia, niin nekään ei oikein tunnu miltään. Ja yksi esimerkki tästä on masennus. Masennus englanninkielinen sana depressed, eli ollaan painettu
tunteet hyvin voimakkaasti jo alas. Ei usein kun masennushetkessä on jo sellainen pitkä kestosta tai mikään voimakas tunteen painamista alas, niin se ilmenee vielä tällä tasolla fysiologisesti mentaalipuolella, että siitä seuraa jotain kroonisia sairauksia. Mulla oli itsellään yhtä aikaa tällaista, niin tasapaksu jo varmaan vähän 10 vuotta sitten. Ei oikein ollut voimakkaita tunteita puoleen ja toiseen. Ja alkoi turhauttaa, että tässä on robotti, että elää vaan tätä elämää ja niin kuin, tasapaksu. Ja se alkoi ahdistaa itseään, että ei, tämä ei nyt oikein hyvä mieli. Tai niin kuin, hyvää elämää, kun tässä elämässä kuuluu nämä tunteet. Ja hyvin voimakkaasti näin hakee apua, että sitten haluan kokea tunteita. Ja usein tästä, kun on parkaa näitä tunteita, niin siinä seuraa meille erilaisia terveydellisiä ongelmia. Ja varsinkin sitten, jos niitä parkaa pitkäkestoisesti, se heijastuu meidän kehoon kroonisia sairauksia. Hyvin usein erilaisissa kroonisissa sairauksissa, se on jotain tukahdettuja tunteita. Ja on selkäkipu, niskakipu. Vaikka sitten jonkinlaisia MS-tautia, muita tällaisia, on syyllisyyden tunnetta, häpeää, katkeruutta, vihaa. Ja vaikka me käytettäisiin apuna niin kuin sitten fysioterapiaa, hierontaa, joogaa ja tällaisia, niin sen lisäksi ottaisin niin vaavuksi näiden tunteiden käsittelyyn. Et se, kun me päästään käsittelemään tunteita, niin keho alkaa rentoutua, meidän lihaksista alkaa rentoutua. Sitten ei tarvitse enää pitää jännitystilassa. Ja tässä on pari mielenkiintoista tutkimusta työyhteisöstä. Työpaikoilla tutkittu henkilöt, jotka kuusi esimiehelle, niin heillä oli vähemmän sydänsairauksia. En nyt sano, että ennenkään se maanantaja huutaa omalla esimiehelle, vaan tutkinnahan tässäkin ei ollut se huutaminen, vaan se, että ne tunteet ilmastivat sille esimiehelle aidosti. Useinhan silloin oli jo pitkäkestoista pettymystä esimiehen tai työyhteisön toimintaa. Ja sitten taas ne ihmiset, jotka niinku, emme nyt itse sanoa tästä esimiehelle, niin ne tukahdutti sitten pettymystä ja turhautumista siellä työyhteisössä. Kun me tukahdutaan, niin vähän samaa ravistutaan niinku kokispulloa, niin paine kasvaa ja jollain tavalla se paine tulee ulos. Saattaa tulla raivona, mutta sitten saattaa tulla myös niinku sairauksia. Ja sydänsairaudet on yksi esimerkki. Sitten oli toinen tutkimus ihmisistä, jotka kirjoivat työpaikalla, niin heille töi vähemmän sydänsairauksia. Taas sen sanoi, että ne maanantajana kirjoilee työpaikalla, mutta tässä tuli poikkeen se, että useinhan kirjoilu meille tarkoittaa sitä, että me ilmaistaan aidosti tunne. Kuvitelkaa, että tämä luentotu loppuu, joka lähtee tuosta ovesta ulos ja joka kohdasi sitten jalkainen pahasta oven särmiin, niin sanoisit sitä, että ai. Vai tulisiko teille joku kirosana mielessä, tai mulla ainakin tulisi mieleen, ei välttämättä ääneen, mutta mielessä tulisi joku kirosana, eli ilmaisinkin niinku sen tunteen sillä tavalla niinku aidosti. No tässä tietysti mieluummin olisi niin, että nyt siellä käsiteltäisiin, ilmaistaisiin niitä tunteita, ei se kirjoilu olisi se pointti. Että me uskallettaisiin olla aito kotona työpaikalla meidän ystävien kanssa. Että meillä ei olisi tuollaista TV-kaamaria, että kaikki hyvin ja ollaan iloisia. Ja sitten meillä onkin niinku paljon pettymystä, turhautumista ja ahdistusta. Monesti ne niinku erilaiset oireet, on se sitten selkä, niskukyky tai ahdistus tai muut, niin monesti niiden taustaa on erilaisia tukahdettuja tunteita. Ja ne sairaudet ja oireet, niin ne pyrkii kertomaan meille jotain, että nyt siitä on ollut aitoa. Se on tukahduttanut jotain. Se pyrit välttelemään jotain. Se voi olla, että työ ei ole niin antoisa ja haluaisi erota työstä. Olet nyt kirsi sanottu. Tai vaihtaa työtehtäviä ja ne on turhauttanut. Silloinhan se siitä on ollut aito siinä. Tai joku ihmissuhteessa joku asia kaivaa sinua tai jotain muuta vastaavaa. Ja jos se ilmastu sinua, niin usein se juuri syy on just siellä, että meillä on jotain tukahdettuja tunteita, rajoittavia uskomuksia ja niin kuin tällaista. Ne oireet ja sairaudet on vain seurausta sitten siitä, että me ei olla alkuaitoja.
Ja usein me vaan nähdään ja kiinnitytään huomiota niihin oireisiin. Että nyt ei selkä liikkuu, että onpas jäykkä selkä, tai sitten, että onpas selkä kipeä, on se niin kuin kivun tunne. Ja sitten me saatetaan ottaa jotain kipulääkettä ja ikään kuin tukahduttaa se kipu. Mutta eihän sieltä se ottaa tai varsinainen syy, niin se juurisyy on välttämättä poistunut. Siellä on taas se joku emotaaninen taustalla tukahdettu puoli. Vähän sama kuin jäävuotta kautta, kun jäävuodessa nähdään vaan se pinta, ja se on hyvin pieni osa jäävuotta, ehkä 5%. Ja kun me tässäkin katsotaan meidän fyysisiä oireita, niin ne on pieni osa sitä, että se jäävuoren pinnan alla on se suurin osa siitä jäävuodesta. Ja sama juttu meissä, että meidän tunteet, meidän ajatukset, rajoittavat uskomukset, niin ne on monesti sitten tällaisista kroonisissa sairauksissa siellä taustalla. Eikä pelkästään sairauksissa, vaan ylipäätänsä meidän ilossa ja onnellisuudessa. Ei meidän välttämättä ole kroonista sairausta, mutta me voitaisiin olla paljon onnellisempia ja iloisempia, elinvoimaisempia, energisiä. Me aikaisemmin koittaa sitä elämää sellaisena kuin se on. No, pääpointti niin tässä, että miten sitten olla niiden puutteiden kanssa, niin se, että me aidosti koettaisi niitä, niin sellaisena kun se tulee, että se on koettaisi se suuruus, suuttumus, ilo, me oltaisi aidosti ilottaisi, naurettaisi. Ja välillä ihminen tukahduttaa myös tällaisia ilon ja positiivisia, niin sanottuja positiivisia tunteita. Lapsena on saatettu sanoa, että mä älä nyt naura, ja sitten se oppii se lapsi, että se nauraminen ei ole niin kuin hyvä, että se tukahduttaa sitä. Tai joku tukahduttaa seksuaalisuutta tai joku tukahduttaa innostusta. Muuten saattanut olla siinä yhteisössä totisia, että hei no, älä sinut ala leikimaa. Ja sitten me opitaan niin siihen lapsesta saakka siihen, että aha, ei tämä ollutkaan, että me innostuisiin jostain sallittua. Mutta me voidaan aikuisenakin oppia niihin, että me lähdettäisiin aidosti tuntemaan, että miltä minusta tuntuu, ja sitten me rohkeasti niin kokisi ja ilmaisisi niin. Ja nyt on aika katkaista tämä kierre. Sun suvus on saattanut olla paljon tällaista tietyistä asioista jo puhuttu, tai tietyt tunteet ei ole sallittuja, tai on tiettyinä tunteita vuosikausia kenties tukahdattanut, tai nyt on ilmassa niitä aidosti, vaan nyt voit sitten katkaista tämän kierrekseen. Että sun ihmissuhteessa alat olla aidompi, vapaampi. Oot oma aito itsesi. Ja niin sun keho alkaa reagoimaan siihen positiivisesti. Sun ihmissuhteisiin se alkaa heijastua, työpaikalle se alkaa heijastua positiivisesti. Jokaisen elämän osalta. Ja sen sijaan, että meillä olisi tällainen, että me katsotaan elämää tällaisen niin kuin pelon silmälasien kautta, niin me voidaan muuttaa näkökulmaa, että me alettaisiin nähdä tästä elämästä tällaista vapautuneisuutta, rentoutta. Ja se alkaa muuttaa meidän tulkintaa näistä asioista. Eli me aamu herätään innostuneesta, aika mahtava lauantai päivä. Sitä kautta me vaihdetaan ne silmälasit tällaiseen rakkauden havaintoon, se alkaa vaikuttaa meidän hormonitoimintaan, meidän keho alkaa erittyä dopamiiniin, serotoniiniin, jopa kasvuhormoniin. Ja se alkaa vaikuttaa meidän terveydentilaan positiivisesti. Mutta jos meillä on se vanha katsontakanta, että me katsotaan ihmissuhteita, työpaikkaa, erilaisia tilanteita tällaisen pelon silmäläisien kautta, niin me aletaan nähdä niissä asioissa tällaista niin kuin pelottavia asioita. Silloin me aletaan tukahduttaa sitä, että nyt mulla ei ole sallittu, niin uskalla olla aito, ei uskalla ilmaista itseäni aidosti. Ja mitä tapahtuu, niin meidän keho alkaa erittää stressihormoni, kortisoli, noradrenaliini, meidän immuunijärjestelmä alkaa heikkenee, niin edelleen. Eli se ei ole se, mitä meillä tässä ulkoisessa maailmassa tapahtuu, ihmiskohtaamisissa, töissä tai muissa, vaan se on se meidän katsontakanta, miten me tulkitaan sitä. Ja sitä me voidaan koska tahansa alkaa muuttamaan. Yksi keskeinen elementti meidän sairauksessa on stressi.
yli 90% mikä tahansa sairaus, oli flunssa tai pitkäkestoinen sairaus tai muu, sen taustalla on stressi. Eli mun pointti oli se, että me lähdettäisiin käsittelemään stressiä hyvin nopeasti. Meillä olisi erilaisia coping-mekanismeja siihen, rentoutumiskeinoja. Me sallittaisiin itselleen, että me vetää siihen stressikierteeseen, jolloin se pitkittyy ja meille tulee erilaisia sairauksia sitten sen seurauksena. Mutta sama juttu tässä, kun äsken puhuin siitä, että miten me tulkitaan nyt elämää, että jos me nähdään asiat pelottavana, niin silloin ne alkaa stressata meitä. Jo heti aamulla, että vitsi on tulossa tylsä työpäivä vai vitsi, mulla on asiakaskohtaaminen, että jännittää se hirveästi. Se asia ei ole itsessään stressaava, vaan se meidän tulkinta siitä. Jos me tulkittaisiin, että asiakaskohtaaminen taitaa olla mahtava ihana asiakas, niin taas se ei meitä stressaisi, vaan aiheuttaisi meille mielihyvää. Jos me tulkitaan se, että itse se asiakas on vähän ilkeä ja vähän epämukavaa, niin se aiheuttaa meille stressiä. Tosi yksi ylipainoklinikka Yhdysvalloissa, sinne hakeutui hyvin voimakkaasti ylipainoisia ihmisiä. Ne ei ollut 20 tai 30 kiloisia ylipainoisia, vaan ne oli monta kymmentä kiloa ylipainoisia. No siellä oli tällainen lääkäri, joka hoiti niitä ylipainoisia ja se sai hyviä tuloksia niiden ylipainoisten kanssa aikaa, niin saattoi olla 50-100 kiloa, 150 kiloa ylipainoa, eli ne oli todella ylipainoisia. Se sai hyviä tuloksia niiden kanssa, mutta sitten kun ne oli laihtunut tiettyyn pisteeseen, niin suurin osa niistä lopetti sen laihdutusohjelman kesken. Ja tämä lääkäri ihmetteli, että miksi nämä lopettaa tämän painokorotuksen kesken, kun ne ei ole vielä siinä normaalipainoisia. Ne on vielä ylipainoisia, mutta ne on jo laihtunut monta kymmentä kiloa. Ja sitten tämä lääkäri se esitti niille kysymyksiä. Se jopa katsoi niiden taustaa, mikä niiden syntymäpaino oli. Syntymäpaino oli ihan normaali. Ei ollut mitään poikkavia niiden taustaisissa kysymyksissä löytynyt. Sitten lääkäri kerran kysyi yhdeltä niistä naispotilaista, että paljon se painoi, kun se harrasti ekan kerran seksiä. Ja tämä nainen sanoi, että 20 kiloa. Sitten lääkäri uskoo korviin, ja toisti sen kysymyksen. Ja nainen sanoi, että 20 kiloa, kun harrasti ekan kerran seksiä. Ja lääkäri tajusi, että tämä ei ole aikuisen ihmisen paine, että tämä on ollut lapsi silloin, kun se on harrastanut ekan kerran seksiä. Ja sitten se alkoi tehdä lisäkysymyksiä, niin tuli ilmi, että sitten oli käytetty seksuaalisessa hyödyksi. Ja oli käytetty seksuaalisesti hyväksi. No, tämä lääkäri sanoi muille avustajille, että hei, lisätkääs tämä kysymys patteristoa, että paljon se painoi, että harrastat ekan kerran seksiä. Ja sen nämä muutkin sitten kollegat alkoi kysyä sitä, ja siellä havaittiin, että 51% näistä naisista, jotka oli hänen potilaana, niin niitä oli käytetty seksuaalisesti hyväksi, kun ne oli lapsi. Ja tästä se johtui se ylipaino. Eli se nainen, niiden tulkinta oli se, että minä olen viehättävä tyttö, ja nyt minun käytetään seksuaalisesti hyväksi, mulle tulee kipua, niin mun ei kannata olla viehättävä. Mun kannattaa lihottaa itse, mun kannattaa syödä, tämä syöminen tuottaa mulle mielihyvää, ja minä lihon, niin minä en ole enää niin viehättävä, että se uhka häviää. Ja näin se oli jatkunut aikuisikä asti. Ja vaikka siinä ei enää ollut uhkaa, niillä oli edelleen se uskomus, että mun ei kannata laihtua. Ja sen takia ne lopetti sen laihdutusprojektin kesken. Kun ne pääsi tiettyyn painoon, niin ne alkoi huomata, että nyt alkaa ahdistaa, että kohtiaan lähestyy sitä, että mä olisin viehättävä. Ja sitten se tulee taas se uhka, se seksuaalinen hyväksikäyttö, että mun ei kannata laihtua. Ja samankaltaisia traumoja lähes poikkeuksetta on niin ylipainon taustalla. Että siellä on joku trauma, tunne, kokemus on jäänyt kokematta. Ja se tulisi työstää, jotta me päästään siihen pysyvään painonpudotukseen, ettei sieltä jojo-ilmiöitä tai jotain muuta vastaan. Vastaavasti voi olla myös toisenlaista, että me kehonkuvana haetaan tällaista ylilihaksista kasta kehoa. Ja sielläkin saattaa olla taas joku tunnetrauma, että me ollaan hyvin kehokeskeisiä. Että me peittelee epävarmuutta sillä, että me haemme vaikka vahvaa kehoa. Eli taas joku tunne, tukahdutettu tunne on jäänyt
kokematta sitä. Syöpä on myös tutkittu, krooninen sairaus. Syöpä on monen tekijän summa. Ja sanoin, että se on pelkästään kahdeksuustunteista. Olla säteilyä elintavoissa, epäterveelliset elintavat, mitkä geenit saavat ja niin edelleen. Mutta yhdessä tutkimuksessa tutkittiin syöpäpotilaita ja genetiikkaa. Havaittiin, että niissä perheissä, joissa oli syöpä, niin heidän jälkeläisille lapsille tuli useampi syöpä kuin muille lapsille, joilla vanhemmalla ei ollut syöpää. Mutta sitten havaittiin myös, että tällaiset, jos oli adoptoitu lapsi tällaiseen perheeseen, jossa vanhemmista toinen tai molemmat oli kokenut syöpää, niin näille adoptiolapsillekin tuli useampi syöpä. Eli se ei ollutkaan niin geeni pelkästään, vaan myös sitten se ympäristö, miten siinä perheessä käsitellään tunteita, miten siellä puhutaan ja osoitetaan tunteita ja muuta. Toinen, mitä havaittiin syövästä, niin se oli monilla syöpäpotilailla voimakkaasti tukahdettuja tunteita, niin on arvostettu itseä, että oli laitettu usein toisen hyvinvointi, oman hyvinvoinnin niin edelleen, ja sitten oli väsytty. Eli vaikka väsyneenkin, niin voi ihan sinua auttaa. Vaikka mitäs jos menet lentokoneeseen, niin useinhan siellä opastetaan, että laitetaan eka itse happinaamari omaa naamaa ennen kuin autat muita. Jos maailma autetaan muita ja oma hyvinvointi väheksytään, niin jossain vaiheessa keho alkaa sanoa ei, että se ei ole tietenkin tärkeää. Toinen myös syöpäpotilailla havaittu, että tukahdettu vihaa. Eli sekin olisi hyvä meidän ilmasta. Ja tämähän on monesti niin kuin ihmisellä, että en ole hyvä ihminen, että ei viha ole sallittu. Mutta mitä muistettiin tunteesta, niin kaikki tunteet oli sallittu, jopa se viha. Et me ei arvosteltaa sitten vihaakaan. No usein se viha on niin pinnalla oleva tunne, että usein se vihan alla on joku muuttoon kohdettu tunne, tyypillisesti niin kuin suru, pettymys, ja sitten se viha on tullut sen päälle. Mutta me ei usein päästä sille syvällä olevaan tunteeseen, ellei me olla käsitelty ennen sitä pinnalla olevaa tunnetta, sitä vihaa. On mahdollista, mutta ei aina päästä suoraan sinne. Itse olin, muistan Intiassa, oli tällaisen myös retriitille ja sitten alettiin isäsuhdetta käsitellä siinä. Ja ehkä tuli sellaista niin kuin vihaa pintaa, että miksi et isä ollut niin kuin henkisesti läsnä mun elämässä emotaalisesti enempää. Ja sitten sen alta sit jatkettiin ja alkoi tulla voimakasta surun tunnetta, alkoi kyynelee, paluu siinä samassa harjoituksessa tosi voimakkaasti, kaipuu sit isää kohtaan. Ja sitten harjoitusta jatkettiin vielä, niin sitten sen alta tuli niin kuin suuri rakkauden tunne isää kohtaan. Eli siinä pinnalla oli erilaisia kerroksia. Ja sitten se on kuitenkin siellä pohjassa oli se voimakas rakkauden tunne isää kohtaan, mutta se ei tullut siinä heti mulla esiin. No, ollaan puhuttu tästä, eli jos me tukahdutaan tunteet, meidän immuniteetti heikkenee, eli meille tulee ihan flunssakin tulee helpommin. Sen sijaan, että jos me ilmaistaa tunteet ilo, suru, vapaasti, niin parantaa meidän immuniteettiin puolustusreaktio. Huomattavaa näissä tunteissa on se, että nämä tunteet tarttuu. Eli nyt kun me ollaan täällä toisten ihmisten keskuudessa, niin toisten ihmisten tunteet tarttuu meihin. Ja varsinkin, jos me ollaan pitkäkestoisessa niin kuin perheessä tai työpaikalla, niin siellä on tiettyjä tunteita, niin siellä varsinkin sitten tarttuu ne tunteet hyvin paljon. Sekä on niin sanottu positiiviset tunteet, mutta myös niin kuin stressi ja ahdistus ja suru ja muut. Ja me, sulla on joku ystävä masentunut, se on osastolla mielisairaalassa jatkunut masennus pitkään ja muuta. Ja sitten me tietää sen aikaa, puoli tuntia istut hänen kanssaan siellä osastolla, ja se on oikein masentunut, niin menet kotiin, niin saatat huomata, että miksi kun tulee itsetuhoisia ajatuksia. Niin, jos se sun ajatuksia eikä sun tunteita, ne on siirtynyt hänestä sinuun. Niin näissä on aina olla hyvin tarkkana siinä. Ei tarkoita sitä, että me vältellään huonotuullisia ihmisiä tai masentuneita, mutta tuu tietoiseksi siitä, että oot siinä omassa tunnetilassa, omat omat voimassa. Jos huomaat, että sitten alkaa tulla näitä stressiä ja ahdistusta päälle, niin lähden heti mahdollisimman nopea käsittelee niitä, ilmaiset niitä eri tavoin, että
onko siinä voimakkaa stressireaktio sitten. Mutta nämä vaikuttavat myös positiiviseen tunteen. Positiivisella tavalla, että jos olet oikein iloinen, positiivinen, energinen, niin myös se tarttuu sun läheisiin. Ja varsinkin jos olet niin kuin tällaisessa auktoriteettiasemassa, että olet esimies tai opettaja tai olet lapsen vanhempi, niin sitten se tarttuu helpommin sinne niin kuin muihin. No, tässä olen listannut erilaisia keinoja käsitellä tunteita. Ne tietävät, että ilmaisisit sen tunteen aidosti. Heti kun se tulee sellaisena, et jättäisi pitkittää sitä, vaan kokisit sen aidoksi. Puhuisit sun tunteesta enemmän, mutta usein me puhumisella päästään tiettyyn pisteeseen asti, että sitten me ei välttämättä puheen päästä niin syvälle olemisella tasolla, mutta se on jo ensimmäinen asia, että puhutaan enemmän tunteista. Nyt onko kukaan Wim Hofin menetelmään tutustunut kylmäaltista? Ja se on myös yksi keino käsitellä tunteita. Itse olin tänään 5-asteisessa, kun on sellainen kylmä alas takapihalla terassa, niin 15 minuuttia oli 5 asteen vedessä. Kyllä laittoi kehoa liikkeelle. Voi aloittaa lyhyesti, polkutsetkaa vaikka. Erilaiset hengitystekniikat, tulihengitys, pitkät hengitykset, Wim Hof -menetelmä, Rosenterapia, erittäin suositeltava, olen mitä vuosikausia käynyt Rosenterapiassa. Energiahoidot, kiropraktia, sulla on nikama jumi niskassa tai selässä. Sun saadaan se käsiteltyä, eli sun selkäranta niska tulee suoremmaksi, niin se alkaa vaikuttaa myös sun tunnemaailmaan positiivisesti. Eli toimii myös toistepäin, eli kun sun keho on niin kuin hyvä rystinen, niin se alkaa vaikuttaa sun tunnetilaan. Kukkatikat, homeopatia, onko nämä kuinka monelle tuttuja? Huomaamatta ottaa päivittäin, mutta ollaan tippaan, niin huomaamatta alkaa vaikuttaa. EFT, emotional freedom technique, eli taputellaan erilaisia kehon pisteitä täällä. Sitten TRE, tällainen tärinäterapia, onko kuinka monelle tuttu? Joo, muutamille vahva suositus. Seimaterapia, ja sitten luonnossa liikkuminen. No, hiljaisuudessa liikuttaisi luonnossa, halattaisi puita. Siellä hengitetään rauhallisesti ja nautittaisi ihan siitä luonnosta. Meditointi, usein jos olet hiljaisuudessa, niin tunteet alkaa tulla esiin ja ajatuksia. Älä pelkä niitä, älä taas pakene niitä vaan. Oot vaan siinä. Jooga, erilaiset vapaat tanssimuodot, kuten barry tai muut vastaavat. Löydä itsellesi toimivia tapoja. Voit useampia tuosta ottaa ja kokeilla. Ja sitten mielellään useamman kerran, että aina ei yhdestä kerrasta, jos käy vaikka jossain kehoterapeissa tai muussa, niin saattaa yhdestä kerrasta, kun usein vaatii se, että useamman kerran käy siellä, niin tunteita alkaa tulla enemmän kiintaa. Ja erittäin hyvä investointi ja suositus, että ihan ammattilaisen jaatulla lähtee käsittelemään näitä. On niin muitakin, mutta tässä on mitä itse olen käyttänyt ja mitä itse suosittelen. No, muutamista tunteista sitten vähän enemmän. Mikä näiden tunteiden taustalla oleva uskomus on, niin esimerkiksi pelon tunne, niin usein taustalla on kuoleman pelko. Että me ei nyt keho kuolee, niin sitten tämä elämä loppuu tähän, vaikka yhä elämä jatkuu. Ja niin kuin esimerkiksi esiintymisjännitys yksi suurimmista peloista ihmisillä, niin ei se ole se esiintyminen, vaan sen taustalla, että jos minä mokaan jotain, sen taustalla, että minua ei hyväksytä, ja sen taustalla, että minut eristetään heinosta, ja sen taustalla, että sitten minä kuolen, ja sitten se kuolema pelottaa. Me en ole aina päästä suoraan tuohon kuoleman pelon käsittelyyn, mutta voi lähteä siihen luottamuksen rakentamiseen, että me pärjää ja tämä menee hyvin. Usein sitten se auttaa sitä, että se pelon tunne vähenee. Ystävällisyys. Teet jonkun ystävällisen teon aidosti jotain toista ihmistä kohtaa ilman taka-ajatuksia. Se on aika kehos erittyy hyvän oman hormoniin. Eli se on ikään kuin ihmiselle sisäänrakennettu prosessi, että kun autat muita,
se tekee hyvää sun keholle, sun keho rentoutuu ja immuniteetti paranee. Mut siinä oli se, että minulla on taka-ajatuksia. Nauru, olisin itse kerran sen, niin tämähän on meille erittäin hyvä, että me naurattaisiin enemmän ja se rentouttaa kehoa. Me unohdetaan hetkeksi meidän minäkeskeisyys, että mulla on nyt sellaisia huolia tai omat rajallisuutemme, niin me ollaan keskittytään siihen nauruun, niin silloin se parantaa meidän immuniteettiin ja lisää hyvän olon hormoneja. Kiitollisuuden tunne ilman erityistä syytä, että sulle tarvitsisi tapahtua jotain hienoa, niin alat kokea enemmän kiitollisuutta, mitä sulla jo on, niin taas se alkaa vahvistaa sun immuniteettiin ja hyvän olon tunnetta. Ja tätä suosittelisin aamun illoin päivittäin alkaa miettiä asioita, että mistä on kiitollinen. Tämä on se näkökulman muuttamista, että sen sijaan, että me valitetaan asioista, me laitetaan sinne rakkauden silmälasit, niin sitten me aletaan kokea kiitollisuutta. Aluksi saattaa, että onko tässä nyt niin paljon kiitollisuutta, että kokeilla asioita, mutta kun aletaan harjoitella tätä, niin kyllä niitä alkaa tulla mieleen sitten enemmän. Rakastuminen ei tarkoita välttämättä, että johonkin ihmiseen voi olla koiraa, voi olla, että me rakastetaan itseemme, luontoa. Mielenkiintoisia havaintoja, mies rakastuu naiseen tai toiseen mieheen, niin testosteroni tippuu noin 50%. Eli me tapahtuu hyvin voimakkaita vaikutuksia meidän hormonitoiminnassa, eli me ollaan tapahtunut. Mies ei enää ala etsiä toista kumppania tai katsella niin paljon ympärillä. Naisella taas sitten testosteroni pitoisuus lisääntyy, kun se rakastuu. Rakastuminen usein suht lyhytaikaista on sellainen 1-1,5 vuotta kestää. Ja tämähän on usein sitten se yksi haaste niin kuin parisuhteessa, kun rakastumisvaihe on ohi, niin sitten se hormonitoiminta muuttuu taas, niin jatkuuko se suhde vai alkaa sitten hakea nyt uusi kumppani, että minä rakastuisin taas. Mutta mieluummin se jatkuu sitten niin kuin rakkautella, eikä pelkästään se rakastumisen kulmassa. Vihan tunne. Usein siinä taustalla niin kuin tosiaan, että olen pettynyt johonkin asiaan ja että olen tukahduttanut myös surua. Ja ne on siellä ollut niin kuin käsittelemättä, niin sitten mun tulee se vihan tunne. Ja jos tukahdutaan vihaan, niin sitten siitä helposti tulee aggressio. Ja jos taas sitä tukahdutaan, niin sitten tuli helposti näitä kroonisia sairauksia myös. Jollain tavalla se voimakas paine saattaa sitten purkaa. Surun tunne, usein pettynyt siitä, että asiat ei ole mennyt niin kuin itse suunnittelin. Eli sitten sure jotain. Asiathan sinänsä on neutraaleja. En saa vaikka uutta työpaikkaa, niin se surettaa minua. No pistiin vaikka sellaisen, että joku tukuu parempi, kun työpaikka on vielä tulossa. Mutta tämäkin sitten sellaista inhimillistä, että välillä tulee joku läheinen kuolee tai tulee ero tai jotain muuta vastaavaa, niin on tässä nyt surun tulla. Ei tätäkään tarkoitus sellainen, että se olisi joku heikkoiden merkki, vaan on enemmän vahvuuden tunne, että me ilmaistaan sitäkin sitten rehellisesti. Mustasukkaisuus usein taustalla ajatusta, että ne omistan. Usein taustalla ajatus, että niin on riittävä. Pelätään, että se toinen osapuoli löytää jonkun pahemman. Jos mulla on hyvä itseluottamus, niin ei ole tarvetta omistaa, ei ole tarvetta kahlita. Luotan sitten, että toinen on kiinnostunut minusta. En lähtisi käsittelemään niin omia tunteita sen sijaan, että pyrkii sitä toista kahlitsemaan siellä mustasukkaisuustunteella. Raivokohtaus usein tällainen, että menetään kontrolliin. Että sulla on vaikka lapsi, ja sitten se lapsi ei tottele sinua, niin sehän ei ole sun kontrollissa. Yrität sanoa, että lopeta, sitten se vaan jatkaa sitä niin kuin, omia juttuja ja ei tottele sinua. Siihen pystyy kontrolloimaan sinua, sitten tulee helposti se raivo. Ja sen taustalla on se, että sulla on tarve kontrolloida asioita, vaikka ethän se elämää pysty kontrolloida. Mm.
pettymys taas, että sen taustalla se, että asiat ei ole mennyt niin kuin sieltä sitten havainnoon. Jos oli se avoin suhtautuminen elämään, että hei, otan elämän sellaisena kuin se tulee. Ei tarvitse sitä, että olisi tavoitteita tai pyrkimyksiä, mutta usein me petytään siihen, että meillä on taas joku tietty mielikuva siitä, miten tämän elämän pitäisi mennä. Ja sitten kun se ei mene, niin sitten tulee sitä pettymystä. Ja sekin on sallittua. Mutta enemmän sitten taustalla alkaisi muuttaa näitä uskomuksia. Voi elämää mennä muullakin tavalla, kun olin itse kyvytellyt sen omassa päässä. Masennus usein taustalla sitä, että ollaan tukahdettu tunteita, ja ei olla ilmaistu niitä, ja sitten ikään kuin koetaan, että tietyt tunteet ei ole sallittuja, ja sitten painetaan niitä alas, ja sitten tulee sellaista tunteettomuutta. No tuossa on muutamista muista sitten. Kateellisuus, taustalla usein tunnetta erillisyydestä, tunne puutteesta, että en ole itse riittävän hyvä tai muut puuttuu jotain, ja siksi minä vaan näen siinä toisen ihmisen hienossa autossa jotain, ja mulla ei ole nyt mukaan jotain, ja sitten sinulla voi olla itselläsi hieno auto, mutta silti sinulla on se tunne siitä, että sinulla puuttuu jotain. Monet näistä tunteista antaa lapsuudesta, eli lapsuudessa ei ole tietyt tunteet ollut sallittuja, niitä ei ole ilmaistu vapaasti. Sitten on tullut uskomus, että nämä ei ole ikään kuin sallittuja tai tiettyjä tunteita tulisi peitellä tai jotain muuta. Mutta riippumatta siitä, mitä sulla on lapsuudessa tapahtunut, niin voit lähteä rakentamaan yhteyttä sun tunteisiin. Päästää irti niistä tukahdetuista tunteista. Ja tästä päästäänkin luennon loppuun. Eli onnellisuuden salaisuus on se, että et lähde tavoittelemaan mitään tiettyä tunnetilaa, koska silloin helposti lähdet peittelemään tiettyjä tunteita. Jos tavoittelet tyytyväisyyden tunnetilaa, niin saatat peitellä sitä surua ja ahdistusta. Olisi kuitenkin aidosti koettava niin. Ja silloin sinusta tulee vapaa, kun aidosti koet niitä tahansa tunteita. Ja sisillä, syvällä sisimmässä koet onnellisuutta, vaikka pinnassa on sitten erilaisia tunteita.